Jukurit Saipa lopputulos tänään 1-2 Saipan eduksi. Lehdistötilaisuudessa paikalla Saipasta Jouko Viljakainen sekä Jukureista Risto Duffa. Jouko, omin sanoin, omin tuntemuksin summa on illasta. Ole hyvä. No joo, lähtökohdat oli sekä vaikeat että helpot. Että tuossa tippui vielä edellisessä pelissä muutama kaveri ja otettiin lisää junnuja. Ja hienosti on meidän kokenut kaarti kantanut tuossa joukkuetta ja ottanut junnut sisään. Ja niille on sanottu vaan, että nauttimaan ja pelaamaan omilla vahvuuksilla. Että uskaltaa pelata ja hyvin uskas pelata. Ok, selvä homma. Me lähdettiin tänne puolustamaan kärsivällisesti ja isketään sitten, kun on paikka. Ja viimeinen erä nyt oli melkoista selviytymistaistelua, mutta hienosti selvittiin ja saatiin siitä sitten jatkoajalla palkintokin. Ei muuta. Kiitos. Kiitos Jouko ja puheenvuoro Risto Duffalle. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kyllähän tässä meillä oli pohjana tietenkin eilisen pelin rasitus, jouduttiin vetämään ihan loppuun asti siellä maalin peliä ja se kyllä meillä tänään näkyy, että ei saatu, vaikka oli pelihallinta oli meillä, niin ei kuitenkaan ollut semmoista raikkautta ja semmoista irtonaisuutta ehkä siinä luistelussa, kamppailupelissä sitä voimaa ja tunnetta, mitä, koska tämä on kuitenkin aika kova homma ladata pari kertaa 24 tuntiin se syke tarpeeksi korkealle. Pelissähän, kun se menee näin, niin kuin tänään meni, että vastustaja omalla tavallaan valitsee ton pelin, niin se ei olekaan niin helppo, jos asenne on kohdallaan, niin kuin heillä oli tänään, ja tyytyy siihen, että ottaa ne vastahyökkäysmurut, mitä sieltä tulee, ja olikin tosi vaarallinen siinä. Ja viimeisessä erässä tietenkin se on sitten vähän onnessa, että meneekö se, ihan riittävät paikat pystyttiin luomaan, mutta ei saatu voittomaalia. Piste saatiin plakkariin ja kattelin tuossa tuloksia, nyt taas saatiin piste tänään Sporttia kiinni, että kevät menee pitemmälle ja panokset pysyy korkeana. Kiitos. Kiitoksia päävalmentajille ja mediaväellä. Onko kysymyksiä? Haluatko ottaa suoraan lähetykseen? Siihenkin tarjoutuu nyt mahdollisuus. Tehdään näin. Tämä tarina loppuu tältä erää tähän. Kiitoksia päävalmentajille. Kiitos.